Tervetuloa kuuntelemaan ajatuksia Jumalan valtavasta armosta. Armo on mulle hyvin rakas aihe siksi, että mä olen tarvinnut sitä itse niin paljon. Armo on Jumalan ansaitsematonta rakkauden ja mielisuosion osoitusta syntiselle ihmiselle. Jumalan armo pelastaa meidät ja Jumalan armo kasvattaa meitä. Jumalan armo on meille voima palvella elävää Jumalaa jumalan armo kantaa. Heprealaiskirjeen kirjoittaja kertoo neljännen luvun jakeessa 15 ja 16 seuraavaa jumalan armoon liittyen. Eihän meidän ylipappimme ole sellainen, ettei hän voi sääliä heikkouksiamme, sillä hän on ollut kaikessa kiusattu samalla tavoin kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme siis rohkeasti Jumalan armon valtaistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Täällä puhutaan ylipapista, joka tuntee ihmisen heikkouden. Täällä puhutaan ylipapista, joka on ollut kaikessa samalla tavalla kiusattu kuin mekin. Ja hän tuntee meidät, hän osaa samaistua meihin. Hän tietää miltä meistä tuntuu, hän tietää mitä on olla kiusattu. Sitten täällä puhutaan armon valtaistuimesta. Valtaistuin ainakin minulle tuo mielikuvan siitä, että on joku, jolla on todella valtaa, jolla on herruus. Ja tässä puhutaan armon valtaistuimesta ja siellä istuu persoona, joka on itse täynnä armoa ja totuutta kuningasten kuningas ja herrojen herra Jeesus Kristus. Tämä sama valtaistuimella istuja on siis myös ylimmäinen pappi, joka tietää ja tuntee meidät, tietää meidän heikkoutemme ja meidän kiusauksemme. Ja hän istuu siellä armon valtaistuimella. Se on valtavaa, että tässä ei kerrota, että se on tuomio valtaistuin, vaan nyt on vielä jokaisella ihmisellä, joka haluaa kääntyä synneistänsä, mahdollisuus tulla nimenomaan armon valtaistuimen eteen, että me löydettäisiin laupias ja armollinen Jumala, joka kykenee auttamaan meitä kiusattuja, meitä syntiin langenneita, meitä monenlaisten kahleiden pitämiä ja sitomia ihmisiä. Armon valtaistuimen eteen meitä kutsutaan. Miltä sinusta tuntuu tulla Jumalan valkeuteen? Astua Jumalan eteen ja Tunnustaa ajatuksesi, tekosi, menneisyytesi, nykyisyytesi, tulevaisuuden pelkosi. Toivottavasti voit käydä rohkeasti Jumalan luokse. Tämän ylipapin luokse, joka ymmärtää meitä, tuntee meidät. Ja tänne armon valtaistuimen eteen, josta me löydetään Jeesus Kristus, armahtavainen ja laupias Jumala. Väittäisin, että ihmiskunta tarvitsee kipeästi armoa ja armahdusta. Synnit painavat niin helposti ihmistä. Tuovat häpeää, hidastavat tätä elämän vaellusta, riistää meiltä elämän ilon. Ja samaan aikaan olisi kuitenkin tarjolla Jumalan valtava armo ja anteeksi antamus. Niin kuin jo aluksi sanoin, se on jotakin, mitä me emme voi ansaita. Se on ansiotonta armoa. Armo riippuu siitä, minkälainen Jumala on, eikä siitä, minkälaisia me ollaan. Siksi meillä kaikilla on toivoa. Ja meitä kutsutaan tulemaan rohkeasti tämän armon valtaistuimen eteen. Ja sieltä tulee apu ihmiselle. Sieltä tulee apu ihmiselle, joka taistelee jonkun riippuvuuksien kanssa. Sieltä todella löytää, löytyy apu sillä. Jeesus Kristus on ristillä voittanut synnin ja kuoleman vallan. Ei mikään synti ole suurempi kuin Jeesuksen Kristuksen armo. Tämä armo riittää ihmiselle, joka häneltä tulee apua etsimään. Ja me löydetään apu avuksemme oikeaan aikaan. Ja usein käy niin, että tämä oikea aika on ihmiselle silloin, kun hänen kaikki omat konstinsa ja voimansa loppuvat. Liian usein ihmiset tarttuvat ikään kuin viimeisenä konstinansa Jumalaan. Hyvä, että silloin, mutta kannattaisi jo tulla aikaisemmin, ennen kuin on se viimeinen hätä. Mutta myös siinä viimeisenä hädän hetkenä ihminen voi kääntyä Jumalan puoleen ja huutaa häntä avuksi ja voi löytää armon avuksensa oikeaan aikaan. Meidän Jumalamme on todella suuremmoinen. Tule hänen valkeuteensa, tunnusta hänelle kuka sinä olet, mitä sinun sisimmässäsi on. Ja tulet löytämään tämän ihmeellisen avun, joka tulee sinun päivittäiseksi voimaksi. Että saat ansiotta herätä jälleen uuteen päivään ja iloita ja riemuita Jumalan anteeksi antamuksessa, rakkaudessa ja hyvyydessä. Ja hän nostaa sinut, hän vapauttaa sinut niistä kahleista, mihin olet kiinni jäänyt. Hän eheyttää sinun sisintäsi ja sydäntäsi ja vuodattaa armon henkeä sinun sisikuntaasi. Niin, että meistä puolestamme voi tulla niitä armon välikappaleita, että me osoitetaan armoa meidän lähimmäisillemme. Kun me nähdään kirkkaasti, kuinka paljon me ollaan saatu anteeksi, kuinka armollinen Jumala on meitä kohtaan ollut, tämä sytyttää meissä vasta-armollisuutta meidän lähimmäisiämme kohtaan. Käykäämme siis rohkeasti armon valtaistuimen eteen, jotta löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Jumalan siunausta sinulle, ystäväni.